Ja käy. Joo. Eli mä oon siis Maria ja tää videopostaus, mikä tässä nyt tulee, niin tulee sinne mun blogiin. Eli voi naurattaa. Ja tosiaan, että niinku tässä videopostauksessa mun on pääasiassa niinku kerron, että niinku miten mä sinne blogiin nyt kirjoittelen, vaikka se lukee siellä blogissa niinku kuitenkin. Ja et vähän kerron enemmän itsestäni ja silleen. Et no siis, no mä oon 14-vuotias, vaikka sitä ei mun koosta huomaa. Pieni kokoinen. Sitten mä asun Hyvinkäällä, paitsi et, no miten se nyt sanois. Mä asun Hyvinkäällä sekä Monnissa. Jos se näin pitäisi kertoa. Ja mulla on yksi oma koira ja sitten toinen koirani, joka on meidän perheen yhteinen. Ja se yksi on tuolla, chillailee. Ja toi yksi toinen chillailija on kans tuolla. Joo. Mut siis Vittu toi vetää. Käännä kamera vähäksi aikaa siihen. Oikeesti. No toi chillailee tuolla. Joo. Mut siis, elikkä siellä blogissa, niin sinne mä nyt kirjoittelen kaikkea itsestäni ja höpöttelen vähän mitä on tehnyt ja laitan ehkä Anninkin kuulumisia, ehkä Oren ja sitten mä tein sinne tänään uuden semmoisen sivun, mihin mä laitan semmosia hevosia, joilla mä oon mennyt tai jotain mä oon hoitanut. Se on vielä aika tyhjä. Mut siis ja se blogikin on tosi keskeneräinen, että niinku siitä ei mitään valituksia. Onks sun pakko hiihuloida sen? On. Ihan pakko. Ja sitten mitäs mun piti vielä kertoa? Kuin tyhmä kuvaaja osaa olla. Onneksi te ette näe sitä just tällä hetkellä. Et mitä se teki tuosta muuten arvannut tänne kuoliaksi. Mut siis tosiaan, jos tuli jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin kommenttia vaan tulee.